Tulossa pian. Vapaasti valittava sosiaalisen median kurssi Metropoliaan. Olisipa kiva oppia käyttämään somea paremmin. Eikös meillä pian ole mahdollisuus? Onhan teillä. Uusi vapaasti valittava sosiaalisen median kurssi Metropolian opiskelijoille kaikille aloille. Kurssin ideana on kehittää Metropolian brändiä ja lisätä sen näkyvyyttä. Kurssilla juuri sinä pääset päivittämään Metropolian sosiaalista mediaa omasta opiskeluarjestasi ja koulutuksestasi. Kurssi perehdyttää sinut sosiaalisen median perusteisiin, alustoihin ja markkinointiin. Mitä opit kurssilla? 1. Tuottamaan tavoitteellista sisältöä sosiaalisen median eri alustoille. 2. Kehittämään omaa digitaalista osaamistasi ja ymmärtämään eri käsitteitä. 3. Suunnittelemaan ja toteuttamaan sisältöä Metropolian kanaviin brändin ja viestintälinjan mukaisesti. 4. Hyödyntämään markkinoinnin ja viestinnän perusteita sisällön suunnittelussa, esimerkiksi tavoitteiden asettamisessa, kampanjasuunnittelussa ja kohderyhmien huomioimisessa. Kurssin jälkeen saat 5 opintopistettä. Lisäksi sinulla on markkinoinnin osalta hyvät valmiudet työelämääsi. Kesämimma 2025. Metropolia.